Nyt kerron, miten strategiasta saadaan menestys kolmella avaimella. Avain 1. Kiteytä strategia yhdelle sivulle porukan kanssa. One-pagerille pitää mahtua sekä liiketoiminnan suuri tehtävä että strategian erilaistava juju. Strategisia fokuksia on hyvä olla vain 3. Niiden alla on sitten 1-3 suurempaa läpimurtotavoitetta. Kun tuon teet, joudut väkisinkin haastamaan nykyajattelua. Strategia tulee niin kirkkaaksi, saat helikopterinäkymän toimintaan. Avain 2. Kilpailueto. Suurin osa strategioista on hygieniastrategioita. Paikataan puutteita, mutta niin ei synny aitoa kilpailuetua. Pitää tunnistaa, mitkä ovat meidän kilpaedun raakatimantit ja fokusoida strategiaa konkreettisesti niiden hiomiseen. Avain 3. Aikaa löytyy, koska tämä on niin oleellista toiminnan kasvun kannalta. Ajatuksen kiteytys ei vaadi paljon aikaa nykyteknologialla, mutta suunnan säännöllinen katselmointi on keskeistä menestykselle. Kun toteutat nämä 3 pointtia, saat strategian tulille.